Mä oon Juuso Nikkinen Tuusulasta ja mulla on Juuson puutarhan ja kodinhoidon yritys. Ja siis se tekee puutarhanhoitoa ja siivouksia ympäri tuolla Tuusulaa ja sitten myös täällä Järvenpäässä. Ja tää yritys on ollut mulla nyt lokakuusta asti ja mä oon nyt tällä hetkellä 17-vuotias. Mun tää yritysidea lähti siitä, kun mä tulin silloin 3 vuotta sitten tälle 4H:lle puutarhatöihin ja siitä sitten mä aloin tekemään puutarhatöitä ja sitten parin vuoden kuluttua mä menin sitten tuohon yrityskurssille ja siellä sitten piti keksiä tai siis miettiä oma niinku yritysidea ja mä päätin sitten jatkaa tätä puutarhan tekoa ja sitten myös kotisiivouksia, koska mä oon hirveästi tykkään siivoa kotona. Mun yrityksen yritysohjaaja on Marita Haakman Tuusulan 4H:sta ja Marita tukee mua tämän yrityksen kautta niin kuin mua vaikka veroilmoituksen teossa. Viime veroilmoitus tuli, niin sit se auttoi mua siinä ja sitten lähetettiin se sinne verotukseen tai sinne verohallintoon. Ja sitten se auttaa mua myös kirjanpidossa ja kuinka laitetaan tulot ja menot kirjanpitoon ja muutenkin en joudu jäämään puille paljaille. Joka kuukausi mä kirjoitan laskut asiakkaille, niille omat kopiot ja mulle omat kopiot. Ja sitten mä laitan mulle semmonen niinku yrityskansio, johon mä laitan sitten ne laskut. Ja sitten kun se lasku on aina maksettu, mä pistän OK maksettu ja sitten vielä tulostan ne verkkopankista ton niinku kuitin siitä, että se lasku on maksettu. Ja sitten mulla on semmonen lista erikseen, mihin mä pistän tulot ja menot. Eli tuloihin mä pistän kaikki ne laskusaatavat ja sitten menoihin menee tietysti nämä palkat, mitä mä niinku nostan itselleni palkkaa. Ja miten mä laskutan, tai paljon mä laskutan, niin mulla on siivouksen puolella ja puutarhan puolella 14,38 € tunnilta. Eli tuntiliksalla mennään. Ja olen itse ihan tyytyväinen tähän talouteen yrityksessäni. Mitä 4H-yrittäjyydessä on niin hyviä puolia? No, esimerkiksi se, että saa kokemusta just kirjanpidosta ja vähän niin kuin, että sä oot niin kuin yrittäjä, yrityselämässä olet. Ja saa sitä niin kuin sosiaalista kanssakäymistä, tulee kanskokemusta ja sitten saa paljon niin kuin plussaa esimerkiksi niin kuin muissa työhakemuksissa ja sitten sun yrityksen asiakkaat voi myös suositella muillekin asiakkaille, että se on hyvä, niin kuin, että ei tarvi itse sitten rupea markkinoimaan, tai no kyllä sekin kannattaa, mutta myös se on sitten suhteillakin kanssa pärjää tosi hyvin. Tää on tosi hyvä kokemus, tehkää se ihmeessä. Älkää joutuko hundingolle.